Lähdetään pelaa pesäpalloa. Pesäpallo-reeneihin ollaan menossa jo. Mulla on itsellä tausta pesäpallosta 15-vuotiaaksi asti pelasin itse ja sitten piti tehdä lajivalinta ja valitsin jääkiekon ja sen jälkeen sitten tuomaroin vielä ihan superpesissä tasolla varmaan 5 kesää ainakin. Et joskus laskin, että on joku 50 peliä jo viheltänyt suurin piirtein niin kuin miesten superia. Aputuomarina tosiaan ja sitten on naisten superia ja miesten ykköspelistä on päässyt syöttötuomarinakin viheltelee. Tietenkin itseä kiinnostaa kyllä, jos pääsee vähän pari kertaa lyömään ja ottaa jonkun kopin kiinnikin. Enää jo kattelin tuossa, niin ei ole pelikavereita, kenen kanssa olisin pelannut. Wikströmin Jerehän oli pelas tuolla Tahkolla vielä viime kesänä ja tunnee hyvin. Ja ei ole kyllä samassa joukkossa pelattu, mutta ollaan vastakkain pelattu kyllä monta kertaa. Mutta ei muita silleen tuttuja, että just tuossa muistelin, että Korosen Juhan kanssa, joka on nykyään lyöjäjokerina Hyvinkäällä, niin ennen kuin hän siirtyi lyöjäjokeriksi, niin oli kakkosvahtina pitkään ja mä olin siellä kakkostuomarina, niin aika paljon aika monta peliä ollaan miekkailtu vastakkain, että saa nähdä muistaako se vielä ja muistaako hyvällä vai pahalla, mutta lähdetään kattoo. Molemmat on niinku tosi taktisia lajeja ja varsinkin pesäpalloja, no toki jääkiekkokin, mutta en tiedä, ehkä varmaan niinku nuorempana niin tärkeintä on ollut ainakin se, että harrastaa niinku useita lajeja ja sitten sitä kautta on niinku tavallaan sitä kehitystä tullut, että semmoinen monipuolinen harjoittelu nuorena ja lapsena niin sitten tavallaan kantaa hedelmää myöhemmin, että se ei ole liian yksitoikkoista se laji ehkä niinku. Siis mä käännytän tästä Hyvinkään. Ja varmaan se tuomarihomma olikin semmoinen yksi tekijä, että kun joutui vaan lopettaa sen pelaamisen sen takia, kun ei kerta kaikkiaan riittänyt aika siihen, kun piti reenata sitten kesäisinkin tätä jääkiekkoa ja sitä ruvettiin vaatimaan. Niin. Mutta sai sitten jotenkin olla läsnä siinä niinku lajissa ja niin se oli varmaan se, että miksi sitä teki sitten niin pitkäänkin sen jälkeen. Että tavallaan semmoista tuomareidenkin kanssa se on aina osaa sitten harrastaa enemmän, osaa vähemmän sitä psykologista peliä ja semmoista, mutta kyllä siinä niinku tavallaan sai sitäkin puolta niinku nähdä, että vähän että mitä se tuomari ajattelee. Ja sitten ennen kaikkea niinku se kunnioitus tuomareita kohtaan, että kyllä niinku itsellä on aina ollut se, että niinku kunnioitan tuomareita. Kyllä mullakin niinku välillä meinaa vähän hermo mennä tai muuta semmoista, jos tulee omasta mielestä väärä tuomio, mutta ja saattaa sitten siinä tunteenpalossa sanoakin jotain, mutta kuitenkin aina se on itse yrittänyt niinku toimia silleen ja käyttäytyä, että se olisi se keskusteluyhteys ja voitaisiin niistä asioista aina sitten siinä pelin tiimelyksessä niin kuin puhua niin kuin se oikeasti on, eikä niin kuin tarvitse tavallaan huutaa toisille tai muuta, vaan voitaisiin niin kuin keskustella ja sitä niin kuin toivoo sitten niin kuin myös aina tuomareilta, että sä voi asiallisesti, niin kuin itse kun silloin olin pesistuomarina, niin aina oli niin kuin, että jos asiallisesti tuli kysymään tai kyseenalaistamaan, niin aina piti niinku pystyä keskustelemaan siitä, mutta sitten taas jos tullaan naamapunaisena huutaan, niin eihän nyt kukaan jaksa semmoista kuunnella, että niinku semmoinen on varmasti jäänyt kyllä niinku siitä omasta tuomaroinnista sitten niinku tähän jääkiekkopuoleen, että legendaarisen
Pihkala stadionille. Just lanattu kenttä. Tuolla on muunta ja sit sinne kun lyö, niin aina oli varma kunnari. Täällä on kyllä tilaa molemmilla puolilla lyö läpi, kiertää kunnari. Nykyään sitten tähän pesiskenttäänkin on piirretty tommonen karsina, niin ulkopelijohtajalle, ettei se tuu liian lähelle tuonne kenttään huutelemaan törkyyksiä kellekin. Niin kuin sitä, että tässä on vähän samat, tuota, niin kuin, tai talousalue on sama, että varmaan sama. Joo, kun se on jokunen, mikä kulkee teidän niin sanotussa sikakatsomassa niin kuin mukana, niin on täälläkin sitten aina. Siis näähän on parhaat, mitä niin kuin etukenttä pelaajalle, kato hyvää takapiikit. Ne on näissäkin takapiikit. Tässä nykyään noin. Miten, vetääks niin kuin kaikki noilla takapiikeillä? Ei. Pohkeet auki helposti. Niin, no joo. Mutta just etukentällä tarvii, kun siinä tulee niitä suunnanmuutoksia. Niin. Siis näillä... Onko vielä sisäpelimalli, että on musta nappula vaan pohjassa? Noistahan ne teki senkin malli. Ai. Ei, kyllä näissä on takapiikit ja kaikki. Eikä pitäisi varmaan piikit vaihtaa. Heräpylä on tumpin vanha. Joltain 2006 vuodelta. Vieläkin kato vanhat merkit. Sä oot kuitenkin refleksiltä aika kova tyyppi. Niin, pitäis olla. Kore sanoi, että pitää näyttää vaan, niin pääsee pelaamaan. Mä menisin sanoa, että no ei tarvi kummosia olla, kun säkin pelaat vielä. Korehan ois suuttunut. Mutta mä sanoin, että kyllä mä äijän kanssa on tuolla kakkospesällä miekkaillut kyllä niin paljon, että en tiedä muistitko sä, mutta... En mä muista. Silloin kun sä olet vielä kakkospesällä, kun mä olin hyvin kakkos. Siitä on kato melkein jo. Siitä on aika monta vuotta. Yli 10 vuotta. Kyllä. Vaan 10 vuotta sun. Niin. Joo. Siellä mä olin kakkostuomari. Niin. Niin, mutta se on hyvä, ettei ainakaan jäänyt niinku pahalla mieleen. Eihän nyt tuomarit pahalla niin, jäänyt. Niin, ei. Ikin. Mä olisin noihin alkuputiksi, olisin kyllä aina niitä ihannoinut, mutta mä oon uskaltanut mennä sen verran kovaa tasoista peliä verrattuna noihin main peleihin. Voisi lähteä silleen, että meto 13, niin sä voit jonkun kanssa mennä koppeille. Kenellä on pari? Kenellä ei ole paria, niin... Oulalla ei ole paria. Oulalla, Hämeenlinna on myös. Oulalla ei ole paria. Hämeenlinna äijä pääsee heti. Niin. Heti uudelleen. Olkapää ilmi. Voisitte kertoa, että mytiikkaa tänne puolelle. Jätkä heittää sen verran siinä. Ihan... Ei uskaan tänne sen verran. Ei siihen väliin ei mahu enää. Käsi. Valmis. Tähän joku kuvaa sitten, että mä saan tonne someen. Kengen nää auki. Varo! Mua alkaa kovaa vetää tohon jalkoihin. Oh! Mä oon just tässä välikössä hyvin, et ei oikein tuu tähän palloja. Se on joko yli tai sit se jää tohon kai koppari kauhastuu. Silloin ennen vanha oli vain 10 lyöntiä ja ukko vaihtoi. Tulee ylhäällä. Joo, mä voin tulla vaikka. Coachi huusi, pitää mennä lyömään. Se on ihan sen näköinen. Nää kestää ehkä vähän paremmin. Tai kun etu iskuu samalla tavalla. Jaha. Jos mä lyön sen kolme ensin. Mä tiedän kolmas sauma. Ei kun Nisu on Nisu tulee keskelle. Tää on tuota... Minkä ikäinen? 92. Jere ja noita. Piiponniemen ja... Nyt pääset lyömään. Aha. Kato puluun silmällä. Heti takalla. Niin sulle vähän. Ei se sulle, että paljon 30 menee. Me tarvittais vähän eteniä voimaa. Kaksi on nyt täällä hyvin. Tää yksi on vähän huonoa osumaa.
Nyt tulee tohon. Operaa sauman päälle kolme kumpaa. Kato. Näitkö? Muuntajalla ja sit soitellaan kelloa tuolla. Yhtään ei ole vielä mennyt ohi. Ei. Mä huteja lyö koskaan. Nyt on merkki päällä, että ei ole pallo väliin. Puoli pykäri tohon väliin. Paro! Hyvä. Joo. Tussa välissä lyömä. Aika hyvin kyllä omasta mielestä. Yksi hyvä lähti tuohon. Linja. Riku Niemi tässä, joka lyö, niin tunnetaan niinku taitopelaajana. Kakkoskärje. Jänni tästä kameraa. En melkeinpä kentä. Ja varmasti tulee menestystä. Toivotaan, että päästään katsoa tänne sitten ratkaisupelejä taas loppukesästä jätkien kanssa. Mitä se oli? 184 vai 5 kösälöi? Niin. Tälle kevään. 184. Tää ei oo vetänyt mua kerran kuitenkin perseeseen pallolla. Se oli tuolla... Hyvä olla. Seinäjoella, pelasit Seinäjoella, oli kakkosrajatuomari ja löit leikkurin, niin en kerennyt alta pois. Onneksi oli laiton lyönti kuitenkin. Minkälaisilla odotuksilla sä lähit tänne Tahkon treeneihin? No, kyllä jännitti vähän, että mitä tästä tulee, että joutuuko täällä tosissaan tuon reenaamaan, mutta oli kyllä hauska, että jätkät otti tänne hyvin vastaan ja pääsi vähän kokeilemaan itsekin tuossa lyömistä pitkästä aikaa ja sai muutama kopiinkin otettu. Kyllä semmoinen pikkuinen jännitys tuossa oli miehessä aistittavissakin, niin mikäs tuossa eniten jännitti? No tänne tulla tuota superpesisjoukkueen tuota reeneihin pyörimään niin ylimääräisenä, niin vähän semmoinen, että miten, mutta tosi, niin kuin sanoin, niin tosi hyvin tota, jätkät tänne otti. Tuossa oli ottamassa vähän palloa kiinni, kun tuonne kenttään lyötiin, niin tota, aika kovaa sieltä tulee. Kyllä ne keskimääräisesti varmaan lyö kovempaa, mitä se kiekko tulee tuolla, tuota niin, tuolla kaukalossa, että kovaa jätkät vetää. Osuit aika hyvin palloon, että olisitko kerran lyönyt huti, jos löit ehkä 15 kertaa, niin aika hyvä osumaprosentti oli. Aika hyvin oli kepissä tänään kyllä, että tuossa vähän rupesi kyselemään, että paljon on 30 metriä aikaa, että tarvitsisi etenijöitä, mutta siihen mulle ei tosiaan riitti. No niin Korhonen, nyt on tahkoreenit päättynyt ja tota, meillä oli tämä Sami Rajaniemi mukana, meidän maalivahti tällä reeneessä, niin mitä odotit, kun kuulit, että tänne tulee jääkiekkoja tänne harjoituksiin? Mä ajattelin, että se olisi tullut kamat päällä tuohon etukentälle torjumaan niitä palloja. Että olisi ollut mielenkiintoista nähdä, että miten olisi patioilla kulmiin lähtenyt pallot. Nyt kyllä jäi harmittamaan. Tämähän olisi ollut aivan loistava lisäys tähän. Oliko se kuullut Samin pesistaustasta ennen kuin Sami tuli tänne? No, kyllä mä varmaan jossain vaiheessa on kuullut, mutta en kyllä muistanut asiasta. Että tota, siinä mielessä tuli yllätyksenä. No, miten Sami suoriutui tuossa, kun seurasit ja seurustelit Samin kanssa tuossa, niin tota, miten Sami suoriutui tekemisestä? No ihan hyvin näytti pallot taraavan ja tota, sanotaan näin, että osumiakin tuli, mutta ne oli enemmän vissiin takalaittoman puolelle. Että välilyöntejä ei tainnut montaa tullut. Kuitenkin ehkä vähän paremmin kuin semmoinen tavan tallaaja, jos tulisi tänne harjoituksiin. No joo, ilman muuta. Että kyllä siellä se pesistausta näkyy. Että, ja ylipäätänsä toki myös niin kuin se, että liikkuu ja urheilee, niin kyllä se yleensä näkyy sitten. On se laji kuin laji, niin palloilijat pystyy jollain tavalla suoriutumaan. Nyt eletään kesäkuun alkua ja video tulee myöhemmin kesällä ulos, niin nyt on vielä ehkä vähän vaikea arvioida, mutta mitä sanot Tahkon kaudesta, niin miltä nyt näyttää? No me ollaan, sanotaan näin, että alku on lähtenyt ihan ok, että tota, pelattu vähän ailahtelevasti, pisteitä tullut ihan kohtuudella, mutta et kyllä vielä pitää paljon parantaa, jos meinaa syksyllä sitten tota, niin, taistella
välieräpaikasta ja siitä eteenpäin, että paljon on töitä vielä tehtävänä. Tämä oli mukava kokemus meille ja saadaanko tulla uudestaan, jos siltä näyttää? No ilman muuta. Tervetuloa vaan. Kiitos.